on semmonen kisareitin yksi mun mielestä hienoimpia kohtia. Ja tässä on vähän tosiaan reittimerkinnöistä, eli tämmösiä siellä tulee olemaan, niin kuin Mikael aikaisemmin mainitsi, sit tulee tosiaan ne punaiset tikut sekä hokanauha. Ja varmistetaan, ettei kukaan pääse eksymään. Hei, kisa lähestyy, joka alkaa jännittää. Ketä jännittää, hei? Kertokaa. Ja kuka on ihan cool? Nähdään perjantaina. Lämpimästi tervetuloa. Varmaan vielä viimeistä infoa tulossa niin kisaajille kuin sit kaikille talkoolaisille. Me odotetaan teidän kaikkien näkemistä. Moikka!